Kun haluat henkilökohtaisella koneella liittyä koulun verkkoon, valitse aina Edu Guest ja liity. Jos liittyminen ei onnistu, yritä uudestaan. Kun liittyminen on onnistunut, avaa tämän jälkeen selain, koska vielä et pääse nettiin. Selaimen tulisi avautua tässä osoitteessa ja kertoa, että kyseessä on turvallisuusriski. Jatka kuitenkin tähän osoitteeseen, mitä ei selain tässä suosittele. Pääset tällä tavalla käyttämään tunnuksiasi, kirjautumaan ja tämän jälkeen voit käyttää verkkoa. Firefoxia käyttäessä selain näyttää tältä. Valitse Ymmärrän riskit ja tämän jälkeen lisää poikkeus.